Ja yleisö, joka jo startin 14.30. Ja kysytään sitten vielä, että millä autolla me syötte piin. Myöskin Bukatilla siihen aikaan. Hallituksen puolelta pahoittani tuoda poliisi näin on lähtö tapahtunut viisikierrosta. Ja sen jälkeen sitten seuraavat autot peräkkäin. Siinä menee Hammalyndin vihreä Porsche muun muassa. Ja ohjelmalehti sitten nämä minun ohjelmalehtinen annettiin juuri äsken urheiluruudun toimittaja Hannu-Pekka Hänniselle, joten mä olin ihan ilman ohjelmia, mutta kyllä kuljettajana täällä. Oy sisuautoa ja tekniikan museohan on tuolla Viikintie 1 Arabian tehtaiden takana. Sieltä löytyvät nämä laitteet. Huomenna. Ai no niin, mä ajattelin vaan niin suuntaikin, mä oon kokonaan. Ei mullakaan. Morjaukilla, sodan jälkeen. Joo.